Tämän opetusmoduulin tehtävänä on opettaa alakoululaisille neljäsluokkalaisille palkansaantiin, verotukseen ja yhteiskunnan peruspalveluihin liittyviä asioita. Opetusmoduulin nettisivulta löytyy opettajalle sivu, jota klikkaamalla pääsemme ohjeistukseen 2 oppitunnin toteuttamiseksi. Sivulta löytyy linkki, josta löytyy QR-koodi, jonka kautta oppilaat pääsevät helposti kiinni opetuskokonaisuuteen kuuluvaan peliin, sekä keskustelukysymyksiä ja ohjeet Kahoot tietokilpailuun sekä Padlet-seinän luomiseen, joita kumpaakin käytetään tämän opetuskokonaisuuden osana. Katsotaan sitten hieman itse peliä. Sinne pääsemme klikkaamalla esimerkiksi täältä ja painamalla aloita peli. Peli alkaa sivulla, jossa näkyy vinkkejä, kuinka peliä kannattaa pelata. Itse peliin pääsemme klikkaamalla tästä. Katsotaan ohjeita. Siellä käsketään syödä aamupalaa, mutta aloitetaan kuitenkin sillä, että menemme ensin ulos ja päätämme lähteä töihin. Ja koska rahaa ei vielä kovin paljon ole, päätämme mennä pyörällä. Näin. Ja näin pelihahmomme aloittaa ensimmäisen päivänsä töissä.